vaikka asiat pyörii tuolin ympärillä, niin me emme ole kuitenkaan jääneet paikoille istumaan. Ja haastamme kaikki muutkin suomalaiset tekemään asioita, jotta kulutuskysyntä täällä pysyy yllä. Lepsiläinen Arctic ja vuorikolotehdas Korhonen on ideoinut ja tuottanut nyt nousukausi tuolin, joka on suomalaista designia parhaimmillaan. Sen ollaan rautasuunnitellut jo vuonna 1935. Arvostamme suuresti, että olemme saaneet teidät myös mukaan tukemaan kampanjamme, herra työministeri, ja luovutammekin nyt nousukaisen tuolin numero 1 teille. Kiitoksia. Kiitoksia kovasti. Joo, tervetuloa. Kun kuulin tästä ideasta, niin ajattelin, että onpas hieno idea. Ja kolmas, joka tähän liittyy, on tämmöinen ikään kuin positiivinen elämäasenne, että meillä on nyt taloudellisesti vähän epävarmaa maailmalla, Euroopassa ja meillä, ja eikä se ihan heti helmitä, mutta kuitenkin siihen liittyy tämmöinen niin nousukausi, tuoli liittyy sisäänrakennettu ajatus siitä, että tämän taantumankin jälkeistä elämää on, ja sitä nousukautta pitää itse vauhdittaa. Toivon mukaan tämä voisi olla myös jouluna monessa kodissa uutena hienona tuulina ja koristeina tai symbolina. Mutta kiitoksia kivasta ideasta, ja totta kai me vielä tätä hanketta täältä talosta tuetaan. Mä oon ilahtunut tästä tämmöistä arkitason työstä, ja tätä nyt sitten parhaillaan. Ja katsotaan, siellä hyvä paikka täällä. Kiitoksia. Kiitos.